GoGolfin viikkokatsauksia, eli kilpagolfviikko lähtee käyntiin huomenna torstaina. Ja nyt voidaan olla aika mielenkiintoa paljon luvassa. Naisten LPGA Tourin ensimmäinen major-kilpa käynnistyy huomenna, Draft Nabisco Championship. Siellä ei ole suomalaisia mukana, mutta major-kilpa on major-kilpa, se löytyy Viaplay ja Viasatin ohjelmalistoilta. Mutta miesten kilpagolfiin mennään, niin mielenkiinto on sielläkin erittäin paljon. Shell Houston Open PGA Tourilla. Viimeinen kisa ennen US Mastersia. Yksi paikka jaossa sinne vielä voittajalle. Jos voittaja on sitten jo valmiiksi oikeutettu pelipaikkaan Augustassa, niin paikka ei tietenkään jaeta. Mutta mukana on myös paljon pelaajista valmistautumassa tähän kauden ekaan isoon majoriin. Huhtikuun ihmeeseen US Masters. Siellä on Rory McIlroy, Dustin Johnson ja Henrik Stenson. Phil Mickelson myös lähtölistoilla. Vaikka vähän kylki on ollut kipeänä, saa nähdä, pystyykö Phil pelaamaan koko kilpailun. Mielenkiintoisia juttuja. Ja Euroopan Tour palaa myös vähän tauolta. Siellä pelataan NHL Collection Cup. Ja tää on yhteiskilpailu Challenge Tourin kanssa 600 000 euroa palkintorahaa. Suomalaisten mukana Mikko Korhonen. Korhonen on Espanjassa viettänyt erittäin paljon aikaa urallaan harjoitellen. Ja nyt kilpailu siellä. Saa nähdä aurinkorannikolla, kuinka korkealle Korhonen nousee. Noin 20 Euroopan Tour voittaja mukana myös tässä yhteiskilpailussa. Joten vaikka 600 000 euroa vaan potissa, no sekin aika iso raha, kelpaisi mullekin. Niin siitä huolimatta todella kova taso. Challenge Tourin pelaajia noin puolet ja Euroopan Tourin pelaajia noin puolet. Sekin kilpailu torstaina käytiin Mikko Korhosen osalta 10-20. Hyvää loppuviikkoa GoGolfin toimistolta ja tästä se matka kohti kesää jatkuu. Menkää lyömään vähän palloja, siellä on paljon kenttiä auki.